Puolen vai? No, voin mä tulla, vaikka en osaa kyllä pitää yhtään ääntä. Aina mä jotenkin silleen... Ammutaan vaan päähän. Mä voin kattoo täältä konnusta enemmän. Rampilla on 2-3. Ai vittu, palaat. Palaat sä Dessun kanssa yksi. Se on se orea. Joo, siin se on. Hyvä, vikapalatsi. Pevukka toteepa se. Vielä täällä. Täällä se on palatsi. Joo, täällä on molemmat puolet kiinni. Päätään raupuolelle nyt. Haha. Piti ampua vielä mukamas. Pevukka vetää raakaa. Antaa toisen keskittää. Kattia. Lätkuu. 886. Jaa, joku risti tulee. Taitti vika tietysti. No defaultissaan se. Tää pistoli maassa. Nättiä! Laita! Aika! 3 panos. Ai! Tääät! Hohoi. Otin sellasen heavy puristuksen munasta vielä. Ai ei se ollutkaan muna, se oli vaan muna. Konnu. Konnu aviikka vittu. Ylhäällä se vitun pommi. No on, sitä mä kotiin. Ajoo! Useella. Toi oli kyllä hyvä. Konnussa sisällä. Ei vittu. Mikä sä on tää peilien päällä? Oi loi. Vaasa! Taistele! Hieno! No niin, sit vielä klutsaat. Ai jumalauta, Juunas meinaa. Heitä liekki ylös, savu alaseen ja se on siinä. Nyt meni väärinpäin. Ei, kun mä heillä. Väärin. Sä kerkeä mennä defuun. Tai yköistäkin. Joo, raksa vielä. Raksa vielä ja se. Selkäs. Vehaset vanaan. Siellä onkin näköjään. Yks kutu. Riittää. Ei riitä! Ei riitä! Mikä ei riitä? Yks kuti. Hyvä. Raksa. Seet. 1v1. Liikaa CT. Pommi on sulle planit. Hyvä. Paukku. Yks on CT. Pommi vaan. Tossa. Jep. Mihin se asamat meni? Sieltähän se tulee. Siinä on ikkuna bossi jos tulee. Pidissä. 2B. Ja toi nyt on. Asama! Mä en tois ymmärrä. Toi vastustaa. Hyvä. Hyvä. Naatteja sit kaikenlaista sun. Yes. Ja 4 coachia Teamspeaks. Mä et sen vastustaa, niin muista pannaan Moose ykös. Eiku Moose kakosta. Molempien varmuudessa. Boksi. Heitä siihen oikealle mollu. Oikealle siihen boksiin taas. Hyvä. Just näin. Nää just näin. Coachi hoitaa hei. Hyvä. Backseat gaming. Jep. Toimii kerrankin. Navikalla. No. Toimii kerrankin backseat. Yksi siitä boksista. Nice. Käy hakee Pevu se auki 4x:llä backiin. Se on red dotti eikä 4x. Se on 4x. Se on red dotti. On. Red dotti. Se on ihan 4. No 4x:n kuori ja red dotti sisässä. Mä valota yli B-llä. B-llä yks. Lämpää. Ootan meitä muita. Mä valottaa otit sisään. Yksi auto lähtee boksin takana. Nice. Yksi vielä. Viime. Hyvä. Se oli väriä teki. Monta bossia ne on? 113, 113 ja 90 yhdellä. Mikä nyt Attu? Mä valotan Favin midi. Auto. Ja tunnel. Päästä saitille, ei muuta kuin tunnel. Pommi teille saitille. Varoas. Varmasti kattovat. Siellä ne on molemmat siinä. Just pomppii autolla. Oota älä mitään. Ai vittu kun ampuu kovaa. Toinen saitte. Oli avelpäivä myös. Oi, sen on avikkeessa. Sitten joku läpi äkkiä tänne. Taitella avi. Pevu vähän näin. Portti. Jee, portti. Heitä boosti vaan, kylmä muuten. Joka auto varailee. Kaksi highway. Ota Pevu pitää se trukki, et ei päätä. Osut pitkällä. Hyvä. Mikä päätä? Jeff autti. Mikä auto. Sypii. 3-5. Asen. Pois. Mene! Juokse! Mene! Mä blokkaan! No jes! Näettekö mikä blokki? Otin ilmavirran mun perseen eikä puhallu sinne puolelle. Lähtee karkuun. Ei. Joukki. Nice. Varmaan menisi vielä eteenpäin tästä sopusta. Ei vittu! No sä voit just rumpia.